Se on hyvä huomenta. Tänään keskiviikkopäivää. Herätys se kello 8:30. Ei niin aikaisin, mutta se on meille periaatteessa vähän aikaisin, koska mä en ole ihan aamuihminen. Aamupalaa pitäisi syödä ja sitten sen jälkeen pikkuhiljaa lähteä töihin, niin mä ajattelin kuvata teille mahdollisimman paljon tänään mun päivästä, kun en ole mitään tällaista niinku vielä laittanut. Tänään mun aamupala kuuluu kananmunaa ja kauraleipää tai sitten ruisleipä. Sillä ei ole merkitystä, kun mä en laske mun kaloreita tällä hetkellä, mutta välillä tulee myöskin syöty puuro ja herraproteiini MM-massasista. Mulla tuli maistiaiseksi, niin ihan hyvä laittaa sen proteiini sekaan ja laita vaan mikroon, niin sit se on valmis. Semmoinen vähän niin kuin nopea aamupala. Sitten tietenkin aamukahvi ja tämmönen legendaarinen smoothie-juoma, missä on niinku inkivääri ja kurkku, vihreä omena ja pinaatti ja kaikki tällaista vihreätä, mitkä tekee hyvää ja paljon rautaa tähän. Mut jo, syön nyt aamupalaa ja tää video sittenkin jatkuu, niin olkaa tässä mukana. Elikkä mulla on tässä avokadoa, vähän vihanneksi, tomaattikurkkuu ja tässä mun kananmunat ja sitten mun leipää ja legendaarinen smoothie, niin lähdetään syötään aamupalaa. Mulla olisi ollut tänään mielessä käydä treenaa olkapäitä ja liittää tähän videoon, mutta mua vähän pelottaa, jos mä lähtisin treenaa jo olkapäitä, kun treenasin eilen illalla rintaa ja enemmäkseen niin kaikki treenit oli ylärintaa, niin sitten tavallaan olkapää aktivoitu samalla, niin mä kerran tein niin, että mulla oli sama treeni, rintatreeni ja sitten seuraava päivä mä tein olkapäitä, niin ei tunnu yhtään hyvältä, niin tänään mä tein joko olkapäitä tai sitten selkätreeni kaverin kanssa. Ajateltiin käydä työpäivän jälkeen fitnessvillagella tai sportvillagella Kaisaniemessä Sherkon luona, joten tästä päivästä tulee mahtavaa. Mä kerron teille, että tänään sportvillagessa kun mä tuun käymään, niin mulla on lähin toimipiste tässä Kalliossa. Kato mitä meininki siellä. Siellä on hyvä meininki. Porukka on, niin uskalla vielä mennä kaveran kanssa, kun ei ottanut luvan. Jotkut ei tykkää, että otetaan heistä videoita ja jotain materiaalia laitetaan julkisiin paikkaan, mutta mä lähden nyt siisteytymään, laitan tukkaminti Damaskissa mun omassa toimipisteessä tai työpaikassa tai yrityksessä tai mitä onkin. Ja sen jälkeen lähdetään pikkuhiljaa sovitti kaverin kanssa, että me tehdään olkapäätreeni. Niin tää video tulee jatkuu vielä. Sitten tää on niinku ennen nyt mun hiukset ja sit kun hiukset on leikattu, niin mä voisin näyttää, mutta jos sulla on haussa hyvä parturi, niin mä suosittelen oikeasti isolta sydämessä. Ja varsinkin kun te näette kohta lopputuloksen, niin tiedätte miksi tää on oikeasti hyvä. Siellä on kuitenkin niinku porukkaa ja 5 tähti arvostelua, niin ei ne varmaan niinku turhasta tullut. Mut joo, palataan asiaan. Joku suostui tulla mun kameralle. Miltä vaikuttaa? Ei vitsi, ne sanoo aina, että kauneus tekee kipeää, niin että sen huomaa kohtaa. Ei jumalauta. Damas teki sut kipeäksi, mutta näytät hyvältä sen jälkeen. Todellakin. Täällä on kiva tunnelma, mutta hienot LED-valot ja tällaiset valaisimet. Tää on mun kotimaan vähän nähtävyydet. Tässä se vanha kaupunki, Välimeri, hieno moskea, tää vanha kaupunki ja tässäkin on. Kohta on sittenkin meitsin vuoro leikkaa hiukset, niin katsotaan miltä lopputulokset näyttää. Mä tulin nyt taukohuoneeseen, kun siellä vähän porukkaa, niin sen jälkeen ehti leikkaa mun hiukset. Mulla on tässä mun toinen ateria menossa, eli mä syön mun toinen ateria ja sitten mä leikan hiukset ja sen jälkeen pääsee kuntosalille. Mun toinen ateria kuuluu kana, riisi ja vihanneksi. Ja kuten mä sanon teille, niin mulla tällä hetkellä ei ole mitään, että suurin piirtein mä syön niinku 3000 kaloreita päivässä, mutta ei ole niin liian tarkka ruokavalio, että varmaan tämän salin jälkeen voi mennä syömään. No niin, hiukset laitettu valmiiksi, partaminti, kaveri tuli tänne hakemaan. Joo, kohta me lähdetään, mitä treeni me tehdään? Tänään olkapäätreeni. Tänään
on ihana päivä. Onko tämäkin ansiosta tullut hyvä tukka? Tässä on Jukset on leikattu, kiitos. Ja täällä on Suositteletko meidän katsojille? toinen kaveri, voimanostaja, hän tuli tänne leikeykseen. Saako kuvata? Sitten kun hän tuli sisällä, mä katsoin mikä helvetti, tulee iso karhu niin, sisällä. iso mies. Me arvattiin heti, että tää on voimannostelija. Ja paljonko sun meni penkistä? 215. Entäs Mave? 310. Jumalauta. Oikeesti lähdetään karkuun ennen kuin tulee. Hän laittoi yksi pakettiauto selällä ja kyykkä. Jep. Mut joo. Tää video tulee jatkuu, joten pysykää tässä mukana. Ja let's go. Let's go, brother. Niin, Sport Villages ollaan. Salivaatteet on päällä. Täällä on meidän mestari Sherko paikalla. Terve Terve. ja tervetuloa. Tässä on mun treenikaveri tälle päivälle. No niin. Treenataan olkapäitä ja päivän energia valmiina tässä näin. Nokko, pieni kippis tulee ja Hashtag sitä. nukko. Mitäs Sherko, milloin mennään sitten yhdessä treenaajakuva? Pari viikon päästä me ollaan. Joo. Nyt on NFV, tuossa on se siellä mainoskuvat näkyy Fitness, siellä. SM. Joo. Jep. NFV on ihan nyt viikonloppu tavallaan, mutta se on viikon edellinen kuin tätä kuvauspäivästä. Mutta sitten varmaan joku viikon päästä tämän videon jälkeen niin meillä on sitten treenit. Joo, me tykkään treenaa Sherkon kanssa rintaa ja olkapäitä, niin varmaan jompikumpi tulee. Nyt tekin saatte isot rinnat ja olkapäitä. Mut joo, lähdetään nyt treenaamaan. Kyllä, ei selkää. Hei, hyvä treeni. Kiitoksia. Kiitos. Yes. Tää Smith-laite, mitä mä teen koko ajan, niin mä suosittelen sun tehdä tällä kertaa, niin lähdetkö mukaan? Joo. Me mennään meidän treeniohjelmalla, eli Smith-kone pystypunnerusta ja sivuolkapäitä, etuolkapäitä ja sitten takaolkapäitä. Me tehdään semmonen varmaan tunnin treeni riittää tälle päivälle ja sitten sen jälkeen syömään. Crazy, my friend, crazy today. Today on crazy, baby.
No niin, treenit on valmis. Herraproteiini tulee otettu. Sen jälkeen 35 grammaa. Että etu heti nälkä. mmuscles.shopista. Eli tilatkaa mun kanavan nimellä ja perillä 10. Niin saatte 10 pinnaa kaikista tuotteista. Siellä on tosi hyvät lisäravinteet ja oikeasti Suomen edellyisin. Eli nyt me ollaan Everest-ravintolassa nepalilainen kaverin kanssa. Katajan nokkaa. Varmaan tulee syötyä aika paljon hiilareita ja paljon niinku protskua. Eli mä tilasin butter chickeni. Mä en oo koskaan syönyt täällä butter chickeni, sen takia mä haluaisin maistaa. Mut kaveri syö varmaan lammasta. Joo. Sitten kun ruoka tuli, niin pieni pätkä ruuasta otetaan ja sitten nautitaan ruuasta ja sen jälkeen kerron millä mä lopetan mun päivän tältä päivältä. No niin, ruoka tuli. Tässä on kaverin liha. Paljon riisiä. Meillä tuotiin tälle erikseen riisiä. Iso mies. Paljon hiilarit. Ja sit meikän ruokaa tässä, niin nyt syömään. Niin, kasvoista varmaan huomaa, että on jo ilta. Mä söin onneksi mun iltapalaa, jossa oli kaurahuitaleita ja sit herraproteiinia ja vähän pähkinää. Niin tavallaan se oli mun 4. ja viimeinen ateria. Eli tänään kun mä kävin ulkona syömässä, niin mä söin vaan niinku sille koko päivän vaan 4 ateriaa. Ja se riittää periaatteessa, että yleensä kun tulee syötyä ulkona, niin välillä mä syön niinku 4 kertaa. Et se riippuu niinku mun päivästä ja mun ajasta, että miten paljon niinku mulla on aikaa ja miten paljon niinku mahtuu niinku syödä. Mut siis tänään oli sen verran niinku kiireinen päivä oikeesti, että heti kun heräsin, söin aamupalaa, kävin työpaikassa. Silleen piti siistiä omaa tukkaa, mutta sit kun oli porukkaa, niin piti auttaa tietenkin niinku mun työkavereet eteen. Pari työjuttui siellä ja sit me tehtiin semmonen markkinointivideo TikTokiin. Ja kaikki sun muita tuli se varmaan painonnosto asiakaskin, kun näitte tosta videosta, niin senkin kanssa tuli juteltu oikeesti vähän niinku urheilusta ja kaikki sun muista, niin ihan sika hyvä, että käy just tällaisia asiakkaat, mistä ite niinku tykkää oikeesti. Mä en tiedä, mistä ne löytää mun työpaikkaa, mut siis joo, että on ihan kiva, mut suurimman osa ihmisistä niinku treenaa nykyään ja käy salilla, niin se on ihan kiva, että tulee juttuun samaan aikaan kuin leikkauttaa tukkaa. Ja sit kun mä oon paikalla, niin sit tuli paljon mukavampi ja rennompi fiilis, kun ei välttämättä mun kaikki työkaverit on käy salilla. Mut osa niistä on niinku innostunut mun työntekijöistä, siis niinku innostunut siitä, kun itse käy salilla ja kilpailu pari kertaa, niin on vähän kysynyt vinkkejä ja treeniohjelmia ja näin, niin tietenkin mä niinku mielelläni auttaa. Mut sen jälkeen kun mä tulin nyt himaan, niin hoitin vähän työjuttuja taas ja pari laskua tuli maksettua. Ja yritysjuttuja tuli tehty vähän ja samalla meidän jalkatreenin video mä editoin ja se on varmaan huomenna ulkona, eli se on joku 5 päivää ennen tätä videoa. Niin käykää oikeesti kattoo, niin sitä on kunnon oikeesti mielenkiintoinen video. Se oli vähän niinku haaste, että Arturin kanssa käytiin niinku jalkatreeni ja oikeesti mä en onnistunut tehdä sen loppuun asti, kun se oli niin rankkaa ja tuntuu edelleenkin nyt jaloissa ja oksettiin silloin, korva meni tukkoon oikeesti. Mä näin vähän niinku hahmoi silleen, että niinku se oli niin semmonen rankkaa treeni kuin oikeesti voi olla. Ja ei mulla ole muuta kuin seuratkaa tätä kanavaa. Tästä tuli ihan sika hyvää kaikkea. Ja laitatko meille peukku. Jos tulee jotain mieleen, niin pistät meille kommenttia tähän. Ja nähdään sitten seuraavalla videolla tai sitten Nordic Fitness Expolle nähdään. Ja se on moro.